Subaru Impreza. Ja nippus tehdä, kun se on laittanut puskurin palasen, on se ainakin vetänyt lujaa. Se on tullut penkkoja käyttänyt mukaan. Kipinöitä ei yläpölisi mistä. Järjytä. Kuskia tuolla letkaa eilen. Yhtä pyörtänyt niitä ja pelkää niin paljon, että ei pysähtyisi. Tos kunnon lähetystä, mutta se ei tosiaan tuolla. Ja ralli siihen, kun ottaa sakot ja kortti. Niin... Härski ääni. Hitto kun saisi tuohon kameran tuon. Vaikka tulee ajaa vaikka vasta pintakierkku. Jokohan sillä oli hanskat tiskiä ja lähti tänne, kun näitä ei muita ottaa liikenteeseen. Tarpeeksi paljon pyörii kotiin, kun sanoi sitten, no niin, nythän on jo tunnin jäljessä. Ei jaksa. Eikö se ole riittää? Sä kuvaat muistikortin täyteen. Paljonko tää mahtuu? Mä en tiedä, tuskin, että siellä on tuntikaa paljon.